Tein tässä viikonloppuna kaupat tästä kyseisestä kakkoskoppasesta BB:stä ja lähin nyt, mitä tää sunnuntai-maanantai välinen yö, kello 12 heräsin, lähin ajamaan tätä nyt kohti Raahea. Mä oon tossa nyt ajanut jo jokusen tunnin, mulla on tossa 2 tuntia vielä jäljellä. Vaihossa tulee sitten yksi Alfa Romeo 159 diisseli ja sen mä ajan sitten takaisinpäin. Mun pitäisi olla siellä about 7 aikaa aamulla, että on tossa semmonen vähän päälle 6 tuntia ajoa plus sitten pientä taukoa 7 tuntia aika lailla per suunta. Siitä sitten ajatus lähtee jatkaa suoraan takaisinpäin. 2 tuntia tuossa tuli nukuttua. Katsotaan, että miten väsyttää. Jos väsyttää, niin sitten mä nukun jossain hetken aikaa. Mut katsotaan kans, että mitä sitten tulee, kun toi vaihtoauto on pelkillä kesärenkailla. Ja tuossa matkan varrella Jyväskylässä tuli lunta. Että siellä oli ainakin maa ihan valkoinen. Ja Oulussakin saattaa, tai siellä Raahen suunnilla saattaa olla ihan aavistuksen verran. Katsotaan, mennään tilanteen mukaan. Onneksi nyt on siinä nollan tuntumalla ja nämä päätiät pitäisi olla tuossa aamupäivän aikana ainakin sulat, koska luulisi liikennettä sitten olevan sen verran, että nyt yöllä kumminkin on aika vähän liikennettä, niin ei ole silleen sulannut noi tiet kunnolla. Mut katsotaan, mitä tästä tulee. Sitten ei muuta kuin jatkamaa matkaa. On kuulkaas mageet ledirinkulat tuolla ja... Tai siis ihan vakionohan noi tossa on. Mutta joo, 6.40 pitäisi olla sitten about perillä. Että semmonen 189 kilsaa vielä tästä matkaa. Se olisi nyt asiakkaalle auto luovutettu ja mä oon nyt alfakuski. Tässä seuraavat 6-7 tuntia. Kattelin, että tonne kotipäin. No se on just se 6 tuntia. Mun on pakko kyllä nukkua tässä jokusen aikaa, mutta... Joo, tämmönen 270 tonnia rullattu peli. Tällä sitten lähdetään ja toivotaan, että päästään tästä kotiin asti. Vähän on lunta täällä paikoittain, kesärenkaat alla. En suosittele kenellekään. Nukuin tuossa tien varressa parkissa äsken 40 minuuttia. Ja tässä nyt jatkan sitten firmalle päin. Joskus 2 jälkeen näyttää navi saapumisajaksi, mutta varmaan jonkun... Breikin tossa vielä, että ottaa jotain pientä evästä. Tie nyt ainakin on aavistuksen sulaa ja hyvältä näyttää tällä hetkellä. No niin, Mäntsälää nyt saavuttu. Kello semmonen 3 aika lailla iltapäivällä. Tuossa lauantai tuli välitysmyyntiin tämmönen Toyota Crown Majesta, eli tää on 4,3 litrainen V8. On vannettaa ja ilma-alusta säätöboksia siellä ja tää valmistellaan myyntiin. Inka sitä on tänään puunannut, pessy ja laittanut niin sanotusti sitä kuvauskuntoa. Nyt on hyvä fiilis, kun on noin ajamiset ajettu, että tuossa on muutama tunnin saanut istua autossa. 40 minuuttia otin torkut ja eipä oikeastaan väsyttänyt sen jälkeen ollenkaan, että yhteensä tässä varmaan 3 tuntia nukuttu viime yönä. Että aika pirteä nyt tällä hetkellä. Tässä pitää alkaa pikkuhiljaa hyväksyä, että talvi on vaan tulossa ja tuosta lumesta ei vaan pääse mihkään. Kaapista piti kaivaa ihan pipo päähän, kun alkaa olla sen verran viileät kelit. Mut joo, toi tuli ihan hetkessä, toi on tosi vähäinen määrä, mutta sitä varmasti alkaa tässä pikkuhiljaa tulemaan. Tuli tänne firmalle nyt. Täältä tosiaan otettiin viikonloppuna JDM Uusimaa harrastajaporukan kavereiden kanssa. Napattiin tosta toi tiski kokonaan pois. Tuolta pitäisi vielä naputella noi laastit veke, niin saadaan toi lattia tasaiseksi tosta. Mutta siitä lähti se pöytä. Tuolta kans sitten pikkuhiljaa noi kaikki ylimääräiset kaapit ja kaikki mitä tuolla niinku on, niin ne sitten pois. Tuli Subarulla tästä tavaraa tuomaan ja ota hieman tosta roskiin, niin pääsee sitten niitä kans tosta heittämään pois ja tänne saamaan sitten pikkuhiljaa kans joitain autoja. Otin nytte Mitsun tänne sisälle, siinä on noi kesärenkaat alla. Toki siihen on irto talvirenkaat sitten. Mahdollinen ostaja tulee, niin saadaan sitten kyllä renkaat vanteille. Tuolta nurkasta aloitettu maalaamaan ja valkoiseksi pitäisi yläosa vetää. Toinen kerta pitäisi vetää vielä noihin seiniin, mitkä tuosta maalattiin kanssa viikonloppuna. Ja tää pöytä oli kyllä aika kovaa, joka puolelta muurattu kiinni, että siinä oli kyllä tekemistä koko porukalla. Päivät tässä vaan vähenee, mutta yritetään saada joka päivä jotain tehtyä. Tuolla ja sitä vaan naputtelemalla tosta pois ja sitten nuo tosta siivoo veke. Se tasottuu siitä aika äkkiä, kun se lähtee aika helposti tosta sitten, kun naputtelee. Piti lähteä kokeilemaan ihan vaan, että miten se lähtee tosta irtoamaan, mutta tulikin sitten otettu kokonaisuudessaan noi kaikki tosta maasta pois. Eli on siltä osin sitten tehty, kun kerran
aloitettiin se homma. Nyt tuli firmalle ja täällä tekemistä aika lailla. Välitysmyyntiin tuli tämmönen Honda Accordi H23A3 BTEC moottorilla. Ja tää on LHD, eli vasuriohjauksella. Oikea tyylikäs kokonaisuus tulee sitten tähän myyntiin. Ja hyvin laitettu ja paljon löytyy sitten osia tähän mukaan. Ja manuaalina totta kai, ja tässä olisi jollekin kyllä mainio harrastepeli. Zetaan tässä parhaillaan vaihan renkaita alle. Tosiaan Japanista, kun nämä tulee yhdet vanteet renkaat näissä on, niin hommasin tähän sitten talvirenkaat, niin siellä sitten nastat aluilla talveksi. Majestaa sitten pitää tehdä tuo tarkastus, ja siinä onkin sitten kuvat ja videot niin kuin seuraavaksi sitten työn alla. Todennäköisesti huomiselle menee, Accordi tuosta pitää pestä ja puunata valmiiksi ja sekin sitten kuvailla. Totta kai siihen kanssa tarkastus. Aristoon vaihdan sitten talvivanteet renkaat alle nojalta pois ja on siltäkin osin tehty. Aika hyvin on saanut tehtyä, että mulla on nyt melkein kaikissa talvivanteet alla. Nää totta kai kuvataan kesävanteilla ja sitten vaihdetaan talvet alle. Mut nää myyntiautot kaikki, niin niissä on talvikiekko BB-hän kanssa. Siellä on halut nastarenkailla alla ja siihenkin on sitten kahdet vanteet renkaat. Sitten tässä on mun äidin Vanguardi. Se oli nyt yön latauksessa ja tähän pitää vielä valomuutos tehdä, kun sitä ei ole tehty, niin se olisi mulla ajatus tehdä siitä pois alta ja talvet siihen kanssa alle. Ja jos joku miettii, että miksi mun hallissa tulee seisomaan sitten yksi Mersu, niin se on sitten mun mutsin Mersu. Silloin kun mä tein kaupat Vanguardista, niin mä lupasin, että mä pidän sen sitten säilytyksessä sen Mersun. Eli mulla oli toi alahalli tuossa kanssa, niin ajatus oli, että siellä sen säilyttäisin, mutta nyt kun tulee toi muutto, niin otetaan se sinne sisälle sitten. Nyt otan silta ja ajattelin, että tuun tänne firmalle nyt vähän edistämään hommia. Kävin äsken viemässä sen Alfan tonne Hyvinkäälle yhdelle kumppanille. Hoidettiin se nyt tässä illalla pois alta, koska huomen pitäisi tulla lunta aika paljon. Mein sinne, sain kyydin sitten takaisinpäin. Täältä olisi ajatus lähteä tyhjentämään vähän tätä tavaraa pois. Tää pitäisi täältä purkaa popniitit, porata auki ja sitten siellä ruuvit ja peltisaksilla sitten ohittaa noin putket. Muutamat leditkin tänne on laitettu taakse ja ei se oikeastaan muuta kuin hommia vaan. Mistä sitä aloittaisi? Mulla oli ajatuksena, että voisi oikeasti lähteä tätä purkaa, saisi tämän pois ja muuta kuin poraamaan. Pari ruuvia ruuvata irti. Siitä lähti tuo. Se joskus on laittamista. Mut siis se tuli tuosta. Sehän sitten lähtikin siitä kokonaisuudessaan pois ja sitten totta kai pitäisi vielä seinät saada väriin ja sitten tämä osuus täältä. On tossa tekemistä kyllä koko ajan, vaikka luulisi, että pikkuhiljaa alkaisi ole tehty. Ei onneksi niin kiire näiltä osin, että näitä ehtii tehdä kyllä sittenkin, kun ollaan kokonaisen muutto saatu tänne, mutta hoidetaan se, mitä tästä kerätään. Onhan se sitten kiva avata tilat sillä lailla, että se on mahdollisimman siisti jo valmiiksi. Kävi hakemaan äsken paketin asiakas tosiaan, kun kävi ostaa multa auton, niin se oli tehnyt mulle semmosia BMW-myyntiavaimen periin ja sovittiinkin sitten, että se tekee mulle pienen erän näitä. Elikkä siinä on nyt kahdessa eri värissä, musta valkoinen ja sitten on tämmönen violetti vaaleanpunainen. Tai se näyttää sitten vähän violetin, kun se on tuossa mustalla pohjalla. Avataan tuosta yksi molempia. Eli tässä on valkoisella tekstillä ja sitten tässä on tämmönen vaaleanpunainen teksti. Somekanavan logo ja sitten täällä takana. Aika makea. Tultiin tänne alahallille, sain nykyiseltä vuokranantajalta tän pakettiauton vielä lainaksi, iso kiitos siitä. Ja tää halli muuten on vielä vapaana, että jos joku kiinnostuu, niin tänne etitään sitten uutta vuokralaista. Tää on semmonen 204 aika lailla kokonaisuudessa
Moinka. 200 neliöä tosiaan tilaa tässä ja muutama hassu video taaksepäin tänne tuli laitettu. Nämä tangot pystyy ja kerran ehti treenaakin, kunnes sitten tilanteet muuttuu. Ja nyt olisi ajatus ottaa tämä irti täältä ja laittaa se tuon pakukyytiin ja tämä 4-metrinen patja kannassa ja viedään sinne uusiin tiloihin. Ei siinä oikeastaan muuta kuin lähdetään irrottamaan ja laitetaan kyytiin. Laitetaan tuo patja tuosta ekana tonne. Tällä me käytiin hakemassakin tuo patja Ori Mattilasta. Tässä mä tarviin naisen apua vähän. Olisiko se helpompi heittää tälle tuplana sisään? Mä nostan. Mä menen tänne sisälle vähän. No niin, sehän upposi kun veitsi voihin. Joo, niin. Työkalut. Piti ottaa lenkkiavain mukaan, mutta arvatkaahan vain. En ottanut sen verran pitkät nuo ankkurit, ettei ihan hylsyllä lähde. Ei muuta kuin toisen halliin hakemaan. Nyt on lenkkiavain haettu ja uusi yritys. Nää pitää tulla sitten rälläköimään myöhemmin nämä tapit vielä täältä. Eli otetaan nyt vaan mutterit ja rikat pois, niin saadaan nää kyytiin. Ensimmäisestä tolpasta on irrotettu ja sitten vielä siitä noin 4. Sitten me kaadetaan tää alas. Sehän lähti siitä nätisti ja sitten tuosta vaan noin muutamat pultit irti. Saadaan noin klämpsit noista tangoista sitten pois. Tanko tohon väliin. Patjan väliin, niin tää täältä ympäri. Sillä sit sama homma. Tanko pois. Jos etit täältä Mäntsäläisten hallitilaa, niin täällä olisi erinomainen kohde siihen. Ja on myös mahdollisuus ostaa kokonaan ihan omaksikin. Tultiin nyt tänne firmalle, heille Inka maalasi sitten tämän puolen seinästä kokonaan ja otettiin sitten tää sohva tänne, tää on täällä. Tänne taakse tulee tosiaan Inka työpöytä ja tää on tämmönen meidän oleskelutila. Jos on vaikka lapset täällä, niin ne voi sitten täällä chillailla omissa oloissaan. Listat pitää vielä tosiaan tännekin vielä hommata, saa sitten noin laitettu kans. Ei ole niin ajankohtainen vielä. Jossain kohti. Sitten mennään tänne hallin puolelle. Täältä kulmasta lähti sitten tää kaapisto. Tähän jäi sitten nämä lavuaarit. Ajatus nyt oli, että rengaskoneet ei mene tonne, vaan ne tulee tänne, kuten aikaisemminkin oli mielen päällä. Tänne saisi tämän rengaskoneen ja tasapainotuskone tähän. Tähän tulisi kiskot. Tähän saadaan sitten verhot eteen, niin saadaan tämä osuus sitten kokonaan piiloon. Ja kun tämä on sitten käytännössä myös kuvaustaustana osittain, niin saadaan semmoinen siisti nurkkaus siltä osin. Ja ei ole sitten täällä hallipuolella mitään kompurarengaskonetta esillä sitten ollenkaan. Mutta eipä siinä oikeastaan, otetaan täältä kyydistä nyt nämä pois, mitkä äsken laitettiinkin kyytiin. Täältä sitten lähti roskia osittain. Käydään viemässä vielä tuohon kierrätyspisteelle tämä jääkaappi, mikä täällä oli. Se viedään pois ja täältä sitten tuommoiset lasilevyt sun muut vielä järjestää veke. On sitten noin isommat roskat poissa. Se on napattu pois kyydistä ja mihin mä sitten aion laittaa noi tangot. Visiona on, että kun tätä autoa siirtää vähän tonne päin, tää mahtuu 3 autoa. Niin toi telline kokonaisuus tulisi käytännössä auto yläpuolelle ja sitten kun siinä treenaa, auto työntää vaan pois alta. Eli toi kohtaa semmonen, että tästä pystyy aina sitä työntää autoa eteenpäin. Sitten siirtää vaan patja siihen ja pystyy vetää treeni. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun sen ajan kohta tulee, että laitetaan noita mahdollisesti paikalleen, mutta eikä pitää hahmottaa tätä koko tilaa, kun täällä on autot, nosturit sun muut, ja sitten katsoo noin viimeiseksi. Ei muuta kuin käydään tuo jääkaappi viemässä kierrätyspisteelle, ja sen jälkeen haetaan vähän evästä, ja mennään sitten varmaan tuonne vanhalle talolle vielä. Nyt olisi uusi päivä, tänään on perjantai. Lunta on tullut 2 päivän aikana aivan jäätävästi. Ja isot kiitokset naapurille, oli vetänyt sitten pihaa tuosta kans vähän auki. Tulin nyt tänne firmalle, ajattelin, että mä
tuota, maalaan nyt noita seiniä, mitkä tuossa taustalla, eli ne tulee sitten tummaksi kans tuossa takana noin, ja sitten Inka, kun tulee tuolta päiväkodista, niin tota, se menee sitten tota pihaa vielä kolalla vähän siistimään niin kuin seinustalta ja autojen vierestä ja näin, niin tota, saadaan sitten täältäkin tota pihaa pidetty siistinä. Ei muuta kuin maalaamaan ja katsotaan sitten, kun seinät on saanut vähän väriä päälle. Nyt on seinät saanut, kuulkaas, vähän maalia päällä ja vilkaistaan, miltä se näyttää tällä hetkellä. Pari seinää tuossa olisi vielä, jotka pitäisi maalata. Tuosta on vedetty nyt tummaksi tuolta ja tuolta takaata. On tota samaa sävyä sitten tämä alaosa. Ja sitten tänne puolelle tulee kans tuolla grafiitin harmaalla toho asti. Tuo sohva tulee tuosta kyllä lähtemään, se vaan nostettiin toho. Mun mielestä alkaa näyttää aika hyvältä. Siltä näyttää sitten tällä hetkellä täällä hallin puolella telineillä vielä. Maalaan tuolta ton yläosan valkoiseksi, niin alkaa olla sitten maaluhomma tehty tässä hallissa. Jossain vaiheessa sitten tuolta takaata ylhäältä ja pitää tuonne verkon taakse jotain keksiä, ettei noi roinat näy sitten tänne alas hallipuolelle. Katsotaan ensi videolla, millä mallilla ollaan. Me ollaan todennäköisesti saatu maalattu täältä tarvittavat. Ensi viikolla varmaan sitten verhot laitettu paikalle ja ainakin mä laitan sen tavoitteeksi, että se olisi laitettu. Sitten rupeaa näyttää tämä hallipuoli aika hyvältä. Se on mun oma mielipide. Mutta se olisi tällä kertaa tämä video pulkassa ja erityisen iso kiitos, kun jaksoit katsoa video tänne loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia tuonne kommenttikenttään, jos jäi jotain mielen päällä ja hei, muista laittaa se kanava kanssa tilaukseen. Me nähdään taas ensi videon parissa ja tältä erää, moi!